No voi vittu. Pessillä on niinku leikkaohjelmallinen laukaus on 4. Fifassa on se ympyräinen laukaus. Mä oon kyllä tottunut siihen, ihan siihen. Pleikkarisysteemi, ei! Miten saatana, ei tää nyt voi alkaa tässä. Siis mitä, eikä, ei kai, siis se oli täydellinen kulma. Ei purkaa vastustajan maalissa. Haistakaa nyt vittu, jätkät. Teemus vähän maali, helvettiin. No. Miksi vitussa se purat maa? Tai saa happeen! Helvet. Älkää nyt, mitä te teet? Äsken... Ois niin... Mä niin kelasin, että oisin lyönyt oikeesti nauhoituksen päälle. Tää nyt harmittaa, että on laittanut. Oi! Oi saatana, mikä maa. Olis todellakin pitänyt laittaa nauhoitus päälle. Pari. Ei liian lyhyt, sori. Mikä? Mitä vittua tää mun jätkä ei nouse täältä? Ei, toi veskaa jumit, vetäkää! Ei kattokaa! Nyt ihan sun talteen. Ei vittu se veska jökitti tos hiipa ruhossa. Kattokaa nyt! Ei saata! Veska ei päässy liikkeelle. Ei vittu, kyllä. Ei vittu, oikeesti tää peli on kyllä ihan sitä. Ei kelpaa, ei maistu AI:lle, ei. Oho, liikeri, oi! No niin, ethän sä ollu mutettanu. Mä oon ihan varma, et sä oot mutettanu. Kuitti, saatanan mulkut. Vittu, mä kerran ottaa tosta tallennusta. Toi ei ollu kiva juttu, hei. Kerkesin tossa. Olihan mä oon Shadowplay. Voi teit.